Hyvää päivää kaikille teille todellaisille. Meikän nimi on PvP Parallel ja mulla on tänään teille tosi jännittäviä uutisia. Nimittäin meikä julkaisi just mun ekan biisin. Sen biisin nimi on Mysteri ja se on nyt siis saatavilla ihan kaikkia Spotifyssa, Beatportissa, kaikissa näissä isoissa online kaupoissa, josta sen voi sitten hankkia. Ja tässä on teille pikku preview siitä, että tiedätte, että millainen se on. Elikkä niin, että siitä varmaan kuulitte, niin se on tollanen aika tsunamimainen Big Room House EDM biisi. Elikkä jos tykkäätte sellaista, niin te voitte siis klikata noita linkkejä tuolta alhaalta ja hankkia sen sitten haluamastanne kaupasta tai kuunnella sitä Spotifysta. Ja jos te siis hankitte sen, niin minä saan siitä sitten tietysti rahaa. Ja se auttaa mua tosi paljon niin kuin musan ja videoiden tekemisessä. Mä voin ostaa uusia pelejä tai jotain uusia synttejä, millä tehdään noita erilaisia ääniä, mitä tuossa oli. Eli jos haluatte supportata, niin se olisi tosi hienoa, jos käytte kuuntelemassa Spotifyssa tai ostamassa. Olisin erittäin kiitollinen. Jos teillä on rahaa ostaa sitä biisiä tai te ette vaan muuten käytä Spotifyta ollenkaan, niin te voitte myöskin klikata tuollaista pari linkkiä, mitkä on tuolla alhaalla, ja äänestää mun biisin parin sellaisen erilaisen radioshowhun, että se saisi sitten siitä kautta exposuuria. Nekin linkit on siis tuolla kuvauksessa, ja sekin auttaa tosi paljon. Teidän pitää vaan connectaa jostain Facebook-accountilta, eli jos te sen jaksatte tehdä, niin sekin auttaa mua todella paljon, ja olisin siitä hyvin kiitollinen siis. Mutta joo, tässäpä tää ilmoitusvideo oli nyt. Meikä lähtee tossa juhannuksen viettoon tonne laivalle, niin että meikä ei parin päivän pysty taas ottamaan videoita, mutta sitten juhannuksen jälkeen taas nähdään, ja heipä siinä sitten muuta kuin, että ensi kertaan todella taltaan. Moikka!